No niin, kokeillaan, kuuluuko ääni. Liisa, kuuluuko sinne? No niin, mä oon ollut paljon puhumaan elämässäni, että äänikin varmaankin kuuluu. Elikkä olen Kaija Räsänen Kuopiosta ja numero on 101. Ja olen siellä kaupungin valtuutettuna ollut yli 2 vuotta perussuomalaisten ryhmässä tietenkin. Ja alun perin olen kotoisin tuolta Pohjois-Savon maaseudulta, Koillis-Savosta, sieltä maalaistalon tyttärenä kasvanut. Ja alun perin siellä tein erilaisia maalaistalon töitä, mutta sitten tuli aika, opiskelun aika. Pääsin Helsingin yliopistoon, valmistuin teologian maisteriksi ja myöhemmin filosofian kandidaatiksi. Olen koulutukseltani opettaja, olen myöskin ollut työssä seurakunnassa. Ja kun en ole aikaisemmin täällä Lapin käynyt, niin pitää niin kuin hän enempikin sitten esitellä. Eli mulla yksi tästä koulutuksesta, työkokemuksesta johtuen yksi tärkeä asia on uskonnon opetuksen aseman ja kristinuskon aseman puolustaminen. Nykyään meinaa mennä sinne huonoon suuntaan, että suvivirsiäkään lauletaan kovaa, eikö lauleta koulussa, ne pitää ehdottomasti säilyttää. Samoin koululaisjumalan palvelukset. Uskonnon opetus pitää lähteä siitä, että kristinuskon perusasiat tulee selväksi. Vieraat uskonnot siinä sitten mukana myöskin tietysti jossakin vaiheessa. Ja sitten tärkein asia, tärkein teema, peruspalvelut. Olen niistä kirjoitellut joihinkin lehtiinkin ja siinä ehdottomasti pitää olla kunnossa sosiaali- ja terveyspalvelut, koulutoimi ja vanhustenhoito. Ja myöskin terveyspalvelut pitää olla täällä maaseudullakin kaikkien saatavilla, että äkkiä päästään sitten lääkäriin ja saadaan apua, kun tarve tulee ja hätätilanne tulee. Omaishoitajien asema on mulla yhtenä vaaliteemana. He tekevät raskasta työtä, heille pitää antaa sitten parempaa asemaa ja palkan korotusta, parempaa palkkiota. Eläkeläisten asiat olen ottanut huomioon siinä mielessä, että siinä pitäisi saada myöskin sitä korotusta niihin eläkkeisiin ja semmoinen toimeentulo, että sillä todella pärjää. Ja sitten myöskin tärkeänä asiana mulla on nämä EU-asiat ja siihen liittyy myöskin se puolueeseen mukaan tuleminen. Minä tulin politiikkaan mukaan vuonna 1994. Aikaisemmin en ollut ollenkaan kiinnostunut politiikasta, mutta 1-2 sytytti politiikkaa. Sain kuulla, Suomi on menossa EU, itsenäisyys on menossa pois. Ja silloin minä tulin mukaan puolustamaan Suomen itsenäisyyttä, kirjoitin kirjankin siitä aiheesta. Ja nyt kun olen seurannut tätä tilannetta, niin minun mielestäni eduskunnassa tarvitaan juuri perussuomalaisia edustajia siellä, jotta saadaan nämä EU-asiat kuriin. Ja ensimmäinen asia, joka minua niin suoraan suututtaa, että pistetään kauheasti rahaa EU-asioihin ulkomaille. Sinne on rahaa vaikka kuinka paljon annetaan. Maksetaan lainoja, maksetaan takauksia. Olen Pammi esitteessäkin sanonut, että suomalaisten verorahat kuuluvat suomalaisille, että ei enää lainaa näille EU-maille. Samoin myöskin korostan sitä, että otetaan asiat kuntoon näillä meidän verorahoilla. Että tämä on yksi tärkeä asia, joka pitää nämä EU-asioiden Suomen puolustajia pitää olla EU-asioissa siellä eduskunnassa. Ja kun minä olen toistakymmentä vuotta seurannut Suomen itsenäisyyttä, niin nyt todella on Suomen itsenäisyys vaakalaudalla. Rippet on jäljellä. Suomen eduskunta on ihan tahallaan luovuttanut valtaa Brysselille. Meillä ei ole enää paljon päätösvaltaa. Ihmettelen sitä, että kansanedustajat luovuttavat oman päätösvaltansa Brysseliin. Mä haluaisin tehdä muutoksen tässä asiassa. Valta eduskunnalle, valta Suomelle ja Suomen asian etusijalle tässä EU-maailmassa myöskin. Ja minä sanoin, numero on 101. Näitä minun esitteitäni on tuolla pöydällä ja mulla myöskin paikalla jaettavana, että voitte sitten tutustua. Tässä on vaalitiestä, niin tutustua tarkemmin asioihin. Ja sitten vielä harrastuksesta, niin yksi tärkeimpiä harrastuksen lehtikirjoittelu. Seuratkaa lehtiä, niissä tulee aina minun tarkempia selityksiä näistä vaaliteemoista. Hyvää päivän jatkoa kaikille.